ja naisia, työläisiä, opiskelijoita ja muita ennakkoluulottomia tovereita. Tovereita, joille on tärkeintä marksismin, leninismin aatemaailman esille tuominen ja olemalla itse esimerkkeinä niin puheissaan kuin tekemisissäänkin. Tämä siksi, että mikään puolue tai vaaliliitto ei maassamme siihen huomiotansa kiinnitä, joko tahallaan tai tietämättömyyttään. Olen käsittänyt asian siten, että todellinen työväen aatteen kylväminen on jäänyt maassamme lähes yksinomaan KTP:n harteille. Ilahtunut olen kyllä kommunistinuorten rohkeista otteista marksismi-leninismin oppien ja totuuksien puolustamiseksi vailla mitään salatieteen makua. Nuorissa kommunisteissamme on maamme tulevaisuus. Se on ymmärrettävä meidän vanhempienkin ja myös rehellisesti tunnustettava. Mutta yksi asia on sellainen, jota en ymmärrä. Se on se, että aina kun KTP:n ja SKP:n välille yritetään aikaan saada esimerkiksi vaaliyhteistyötä, niin jotkut SKP:n ajattelemattomat toverit vaativat KTP-tovereiden alistumista pelkästään SKP:n nimikkeellä ehdokkaiksi ja vaalikenttien työmyyriksi. Se on typerää alistamispolitiikkaa ja vahingollista kommunistisen yhteistyön sabotointia. Eihän KTP:ssä kukaan ole koskaan tosissaan vaatinut, että SKP:n ehdokkaiden olisi antauduttava ehdoitta KTP:n vaalilistoille. Vai onko?